Siis kello on, hei ihmiset, 21.10 ja mä olen täällä huhkinut. Siis mä oon tänään yhden tötterön saattanut tonne arkistoon. Tossa on palvelimelle veivattu ja jo siellä olisi vielä lisää työmaata. Vaikka kuinka ja paljon. Otin noita CD-asemia, niin tuntuu, että nämä kaikki vähän niin kuin enemmän tai vähemmän fuulaa. No, nythän sinne tuli jo tossa taas. Kato taas, mitä siellä muuten on. Siellä on NSP-kapturia näköjään. Eli siellä on Pasiradion lähetystä. Pasiradion lähetystä on siellä 4.6. Ja otetaan se nyt varmuuden vuoksi tohon, jos se nyt sattuskin ole eri kokoinen. Ei kyllä, ne on ihan samoja. Noin. Ne on nyt siellä palvelimella. Otetaan ne siitä taas pois. Näköjään jotain kummallista tapahtunut, kun täällä on niinku DVD:lle vedetty tätä tavaraa. Nää kyllä on lukeutunut tässä, mutta tästä olisi sitten 2011 vuoden tavaraa. Tässä menee oma aikansa aina, kun se veivaa ja kääntää ja säätää. Katsotaan, mitä tuleman pitää. Mutta aika hyvältähän tämä näyttää. Puol tötteröä, tai siis koko tötteröhän on vedetty jo, mutta vielä puolet. Tuossa on CD-levy ja tuossa on DVD-levy. Mä en tiedä, mikä on näiden oikea tapa niin kuin säilyttää näitä. Et onko se jossain vilposassa? Pitäisikö se olla jossain vilposassa? Vai nyt tämä aukesi taas, otetaan tuosta. Kyllä tää niinku oikeesti duunista käy. Mihin se aukesi? Tonne. Se aukee väärää kohtaa. Tää on 2.6.2011. Nyt pitää löytää hei sitten. 2011. Katotaas huvikseen mitä täällä on. 2.6. Onko täällä sellaista kansiota? Tuossa on sellainen kansi kuin 2.6. Ja tuosta Ctrl A. Oikeus selviää tänään. Kuvatkaa vain. Pistetään menemään. Katsotaan. Onko nämä jo täällä? Nämä oli jo täällä. Eli täällä pitäisi olla kuvatkaa vain. Ja täällähän on, joo. Selvä. Mitä tässä luki? Toinen kuudetta avit ja toinen kuudetta avit. Mulla on tupla poltettuna. Näin jälkikäteen ajateltuna, näähän pitäisi olla eri tötteröissä. Siis 2.6. on digikuvan vuoro nyt sitten. Pelkkiä niin kuin näitä Miks? 2.6. Missä se muuten on? Täältä löytyi muuten 2011 vuoden 2.6. digikuva. Mulla on jo sellainen täällä kansio. Kun mähän oon osan siirtänyt jo. Mä en tiedä mitä mä oon siirtänyt ja siis joskus ennen muinoin. On ollut jo näitä tässä siirrelty tuonne palvelimille, mutta nyt mä siirten loputkin ja mahtaako olla sama? Täällä on nääkin siirretty. Nääkin on jo tuolla. Vedetään varmuuden vuoksi ohita kaikki. Täältä löytyi sentään kuitenkin vielä jotain, mitä ei ollut. Katsotaan, mitä sinne tulee. Tänne tuli videoita lisää. Kun näitä on sekaisin kuvia ja videoita, mutta ne järjestellään sit joskus, sit kun keritään. Ai, ai, ai. Tällainen prokkis täällä on, ja kyllä mä nyt ainakin tän nipun tänään meinasin selvittää vielä. Joo, tosissaan niitä USB-hupeja tarttis, USB-C-johtoja tarttee. Huomenta. On kaunis aamu taas.
mietin tässä, että milloin pystyisi sieltä Temusta tilaamaan vähän tavaraa, kun on niin halpaa. USB-hubia ja USB-C-johtoa ja voisi niitä ottaa niitä noita samoja muistikortin lukijoita nyt vielä muutaman kappaleen. Joku oli siellä niinku tarjolla oikein 10 kappaleen paketti. Kyllä niitä USB-C-johtoakin kannattaa ottaa, niin eurolla kerran kappale saa, täältähän niitä ei saa siihen hintaan. Niitä voisi köyhä ottaa sieltä, kun ei niitä ole varaa täältä ostella. Pakko pistää rahat Kiinaan, kun saa halvalla. Se on se markkinatalous, just tällainen kiva. Siinä on päivän hinta. Mennään katsomaan, saaks täältä mitään? Haluun jatkaa. 20. Korttia tarkistetaan. Ota kortti. Aloita tankkaus. Onko 20-pisessä voima? Onko? Mitä mieltä te olette? Saaks 20 vastinetta rahalle? Mitenkään ei voi kyllä käsittää, että miten eläkeläinen voi ajaa tällaisia kilometrejä. Ajaakohan sitä joku muu sitä autoa välillä, että ei voi mitenkään käsittää tällaisia kilometrimääriä. Nyt on kuulkaas rapula. Oli lähetyspäivä tän eilen. Ihan testasin järjestelmiä, kyllä ne tuntui toimiva. Mut siin tuli nyt sivuoireen rapula. Ai ai, tänään vähän vilposampi päivä, ihan hyvä. Nyt on vilposampaa. Mennääs tänne. Hörklät, hei, älä vedä. Mennääs kattoo, mitä tänne kuuluu. Oi, oi, oi. Onpas oloja. Monen näköisiä. Ihana, kun on tällainen vilponen päivä välillä. Tuo on joku 18-19 astetta. Tää on ihan hyvä, tällainen. Ei tarvii yhtään lämpimämpää olla. Ei tarvitse yhtään lämpimämpää olla. Oi, oi. Noniin, kakan teko nyt, niin kuin olisi jo. Miksei enää tee kakkelia? Kakkelia odotellessa. Nyt sieltä tulee joku kaahari. Mihin se menee? Kaahari meni ihan muihin maisemiin. Jaha, sitten lähdetään katsastuskonttorille taas vaihteeksi. Kattoo, että mitä sinne menee rahea. Mitä menee rahea sinne? Tänne päin. Patina kun taakse jäi. Koskahan se tulee jäämään taakse. Nyt lähdetään sinne katsastuskonttorille. Autotohtori.
tää on kyllä kaunis laitos tämä. Minkähän tässä saisi auton jättää parkkiin? Menkääs nyt siitä. No meni nyt si... On kyllä ihme, kun ei kuljeta. Haluan tähän parkkiin tän menkään. Kikottimen! Jätetään tähän. A-katsastus Lahti Hennalla. 29€. Ei ole kyllä kallis loppupelissä. Jotkut muuten sanoo, että se... Hennala. Mä ymmärsin Holma. Niin siellä tota on kuulemma asiantunteva palvelu ja kaikin puolin toimii homma hienosti. Mennään katsoa mitä palveluita täältä löytyy. On se muuten kallista toimintaa tuolla käyminen. Se on aina setelit syrjällään kun tonne menee. Mutta en mä tiedä. Ei ole paljon vaihtoehtoja. Sitten lähdettiin ja nyt kähti taas vähän eteenpäin tää homma. Nyt kähti vähän eteenpäin tää homma. Mitäs sitten tehdä? Pitäisikö sitä dieseliä käydä ostamassa? Olisiko siinä? Olisiko siinä mitään järkeä? Ei siinä kyllä mitään järkeä ole, kun rahat menee. Täällä on näköjään 1,6 uikkareita pitää saada muuten mukaan. Joudisiko nyt ottamaan vaan tohon? Mikä tääkin on? Otetaan tohon. Paljon tää on. Paljon tähän mahtuu. Otetaan 30. Se on muuten aika iso säilykö tää. Meni vähän ohi. Hulahti pikkasen. Sinne hulahti aika paljon. Saastan, saastan. No, ei se mitään haittaa. Joo, nyt alkaa olla jo silleen selvät sävelet tässä hommassa. Selvät sävelet. Mennään vähän hiljempaa, että ei nyt ihan ajeta kenenkään perään, eikä ihan perässä. Projekti jatkuu. Tää oli semmosia firman asioita. Katsotaan, saammeko me ambulanssiin leimaa. Se onkin nyt taas sitten semmonen perimmäinen kysymys, että mitä sille pitää tehdä. Kriitikothan on sanoneet jo 5 vuotta sitten, että se menee kahtia se auto. Vielä ei ole mennyt. Mutta se on vähän sama kuin tämä maailman loppukin piti tulla 76, mutta se vähän siirtyilee siinä, että kyllä se ennen pitkää kahtia menee. Ootellaan sitä päivää. Tällä siinä on. Mikä siellä nyt oikein? Siellä roikkuu jotain. Mitähän siellä niinku oikeasti roikkuu? Onko tääkin näitä kuuluisia sähköbusseja? Sitten käydään taas tämmöisessä kompleksissa katsomassa, mitä täällä on. Se olisi taas muuten toi akkujen
lataustuokio. Lähtee sitä käyntiin. Mitenkä hyvin. Nyt ladataan vähän akkuja. Akkujen lataus. Ja siirtokilpien asennus. Ne pitää asentaa kanssa. Mä laitan tällä kertaa laitan nää kilvet tänne, tai tän siirtokilven tuohon tuulilasiin. Onko se nyt hyvä? Mä laitan sen tuohon. Mä saan sen siitä kyllä sitten nätisti irti. Se ei ole siinä sääolojen armoilla siinä. Nyt siinä on siirtolatto. Voisi kyllä vähän yrittää siivoamaan näitä. Tämä takalukko on alkanut rappeutumaan valitettavasti. Siinä on nyt siirtolatto kiinni. Mun tarvii pakokaasutestit lähteä tästä autosta hakemaan. Tää laitetaan nyt lähtö valmiuteen. Mikä täällä? Mikä täällä pitää? Näin hyvin kiinni. Täytyy käydä vielä katsomassa. Armoilla. Ei, kyllä se vaan montussa on, vai joko on käsijarru napannut kiinni. Oli montussa. Jos tää kääntyy, kun ei oo vielä siirtolupa voimassa. Ei oo ihan vielä voimissaan. Huomenna mä lähden hakemaan pakokaasu ton lapun. Mä en usko, että tässä pakokaasusta jää kiinni tää auto. Olisi hyvä, kun olisi sellaiset rautaset, mitä nää on, sellaisia niinku pukkeja, että pääsis niinku ajaa edes lamp de effective, peruutusvalo on jossain rikki. Onpas ärhäkät jarrut. Tossa on paljon heikommat jarrut tossa väyrysessä. Nyt mä lataan kuulkaas tänne akun. Mistä toi sammu? Tuolta. Nää pitää kaikki nyt laittaa leimalle. Tää lähtee nyt kuulkaas leimalle tää vehje. Mä voin jättää tän tähän. Tai siis huomenna haetaan pakokaasutestit. Laitoin siirtokilven tohon. Mä oon ihan varma, että mut pysäytetään, mutta ei silloin mitään väliä. Siirtokilvet on voimas. Ja auto on periaatteessa siinä kunnossa, että vikalistalle voisi lähteä, mutta silti lähdetään kyllä kuitenkin niinku pajan kautta. Se on varmaan viisaita mennä silleen. Koko on mulla akku. Kuinka täys? 14 volttia näyttää. Sit mun pitää vielä laittaa toi peilikin tohon. Ottais tää muuten satsia. Ei oo vielä lämmin moottori. Menee yli 3 tonnia. Ei tuu savua yhtään. Ei yhtään pölläytä mustaa. Mä oon aika varma, että tää menee päästöistä läpi heittelyyn. Ja vielä kun toi meidän purkkasysteemi kestää sinne pajalle, niin sit on hyvä.
Ei se mitään, otetaan reilusti vettä mukaan. Pistäis vähän tuulemasin tässä. Jätänpä tähän keskelle pihaa parkki ihan sen takia, että tässä ei liikuttaa yksityiskäytössä tällä hetkellä tää. Ja taas sytty se. Katsotaan mahdollisimman suoraa tää auto. Ihan sen takia, että mä pääsen... Nyt se on suora. Mä voin katsella öljyt ja sun muut systeemit tässä ja homma toimii. Jos oikein hyvä säkä käy, huomenna selvii, että paljon tässä on laitettavaa. Huomenna mä käyn hakemaan pakokaasulapun ja vedetään nosturille tää ja tsiikataan vähän mitä täällä tapahtuu. Sillä me, kuulkaas, mennään eteenpäin. Ja sitten teille tulee hienoa tuulilasikameravideota. Kiitos lahjoituksesta. Pitäisi olla toinen tollanen. Mä en tiedä mistä tollasiin saisi. Hei, tää liikkuu itseksensä tää auto. Johtuu varmaan siitä, etten laittanut seisontajarrua päälle sen takia, että no ei se kyllä enää paris päivässä jumiin. Mitähän tässä on? Tässä on varmasti jarruis, ainakin herkistely. Sitten on en tiedä, olisiko tässä hirveämmin muuta. Pakokaasutesteistä menee läpi. No valojen kiillotus, se on se normaali näissä muoviumpioissa. Niitä vähän laitetaan ja valoja laitetaan ja toi perävaunu töpseli varmaan pitää laittaa uuteen uskoon. Niin kyllä se kuulkaas vielä tästä iloksi. Ihan muuten nätisti käy. Kunhan ei nyt vaihdelaatikko hajoaisi. Näishän on nimittäin ollut luota vikasia. Luota vikasenahan tää mulle tulikin tää auto. Täysin mahdollista, että oonhan mä sillä työntänyt aika paljon menemään tuolla vehkeellä. Mutta yritetään nyt saada siihen leima. Katsotaan mitä siitä tuleman pitää. Sinne pistetään tavallaan. Sieltä tulee muuten ukkonen. Ukkonen tulee. Käydään katsomassa nostossa. Polttoainetankki minne kohtaan. Minne kohtaan se liikahti. Hyvältä näyttää. Nyt joutaa taas vähän latailemaan. Hyvältä näyttää. Pääsee huomenna hakee pakokaasulapun tähän. Tähän vehkeeseen. Jee. Yeah.